Tää katsotaan mitä tässä tulee. Myrsky saattaa tulla. En tiedä miten käy meidän matka. Taikina on tässä ollut tehtynä. Siinä välissä oltiin puutarhassa. Hyvä. On täällä aurinko. Ilta-aurinko. Ja näitä olympialaisia hirveesti. Mutta on hyvä touhuta jotain, että ei jäntäisi ihan niin kauheasti. Suomella on mahtava joukkue. Tuo on muillakin mailla. Ja me ollaan nyt Suomessa sitten ja Ylä-Savossa. Näistä ei tule pitsin ohuvia muurilehtyjä, mutta ulkona niistä tulee nyt tehtyä niin kuin näkyy tulella. Ja savun maku niihin voi tulla, jos saadaan tulisyttymä. Täällä voisi olla pari avustajaakin näissä tulintekohommissa. Ja niin kuin näkyy tässä, tämä on lähtiessä kasteltu. Se olisi voinut kuivaa. Tämä on nyt vähän ylimääräinen homma. Mutta se ei kuivanut. Hyvä. Mutta se tuo voi lähteä siitä hyvin pois. Sitten, että muuri on tosi kuuma. Siinä kun se alkaa tää katoamaan tämä. Tästä näin. Hyvä. Sanomalehtiä voi olla mukana. Ikkunalasta voi olla, sillä saa hyvin puhtaaksi. Tulentekko voi olla tämmönen laatikko sitten noita puita varten. Tässä menee vielä tunti tai silleen, että tuo rupeaa olemaan tuo pinta. Kuuma, mutta se tekee taikinalle hyvää. Jotain tällaisia voi olla tässä, että tulee se taikinasankko. Jotenkin näin. Tällaisia juttuja. Miten voi kehitellä? Sitten täällä on edelliset. Täällä on hirveän hyvää tuo uuden vuoden kauha, jos haluaa noita hiilihommia tehdä. Tai ottaa niitä pois, mutta tuhkat voi syttyä tuleen vielä 2 viikkoakin sen jälkeen, kun tuli on sieltä sammunut. Kaikki roskat pallaa hirveän hyvin täällä tällaisessa jutuissa. Tulentekoväline. Jos panee näitä maitopurkkeja tällaisia tänne alle ja niiden päälle noita puita, lettupuita. Ei tarvitse olla mitään hirmuisia, mutta joku tämmöinen pitempi täällä saa olla. Ja noitten päälle sitten, että se niinku tulee vähän ylempänä tämä olemaan tämä lämpö sitten esimerkiksi. Pari tämmöistä pidempääkin täällä saa olla. Sitten tämmöisiä sytytyspaloja. Tulitikut saa olla mukana. Sitten vähän tämmöisiä, joista voi olla eri mieltä, vaan mitäkin keksii, mutta tällaisia juttuja. Tähän täällä lukee taas sytytyspalat. Hyvä. Tämmöstä voi panna tuonne parin kohtaan. Mutta ei ole mitkään pakko, jos saa jotenkin hyvin syttymään nämä tulet. Niin tommosia tonne. Hyvä. Sanomalehteä voi olla. Nyt täällä on tämmöstä naapuriavulla saatu tämmöstä pärettä. Tän tyylistä. Tälle hirmuhalkoja ei tarvitse olla. Et jotain tän tyylistä esimerkiksi. Ja ihan hyvä, jos nämä on vähän korkeammalla. Että jos on niitä maitopurkkeja tai mitä vaan kertynyt tuossa alempana. Tämmöisillä saa aika hyvin syttymä. Tää voi olla vähän jo liian paljon. Liian paksua. Mutta eihän, jos yksi olisi tuossa keskemmällä sellaista. Sitten tämmöistä. Joskus on nähnyt tällaista, että tehdään tämmöistä. Vähän hyötykäyttöä näille
tule. Sitten. Ja tuota. Eli se tuli olisi eka ja sen jälkeen sitten kaikki menee niinku, tää on aika hyvää pitää täällä. Tällainen. Näin. Näitä. Sitten on tällaisia. Ja näitä valkoisia. Et joku tällainen ilman mitään merkkimainostuksesta. No tuuli saattaa olla ihan mahoton vallaton välillä. Ja mistä ei tule mitään. Mutta näillä aika hyvin pääsee alkuun sitten. Että jos muuri ei ole kuuma. Tarpeeksi kuuma tai ei rupea syttymään ollenkaan. Niin ei saada niitäkään lettuja. Joskus sitten tähän voi puhaltaa sammuksi ja käyttää uudestaan tulitikulla sytyttää sen. Vähän tilanteen mukaan, jos haluaa olla säästeliäs. Tuolla on nyt niitä valkoisia juttuja. Ja sitten, että ne ei tippu sieltä alas. Tässä on tämmöinen rautatanko pantu tuonne, että se vähän suojaa sitä. Hyvä. Sytytyspalat. Ne on grilliosastolla yleensä nämä. Nämä on siellä aika lähellä kassaa joskus kaupassa. Sitten niitä voi säilyttää tänne seuraavaan käyttöön varre. Hyvä. Näitä voi olla sitten aika lähellä. Tässä tuli saattaa sammua. Sen pituinen se, mutta jos sen saa takaisin syttymään, niin tätä voi kokeilla sitten. Tässä ei ole vahvuutta tällä kertaa pelleille. Noin, hyvä. Tähän voi tuoda lisää niitä puita, mitä ehkä tarvitsee. Ja tätä voi seurata sitten, kuten näkyy. Eri kulmista tuo savuus voi sieltä nousta näkyviin eri lailla. Näin. Ja sitten katsoa, että sieltä ei valu mitään alas. Hyvä olla näitä todellakin, että noita saisi vähän niin kuin ilmaa sinne väliin. Jollain aikaa. Nyt voisi olla tuoksu tuossa kamerassa. Saataisiin nämä savun tuoksut todellakin, että tuoksua on tulossa. Savun tuoksua ihan varma. Vitsi hoita tuskin. Mutta harjoitellaan. Kaikkea harjoitellaan. Hyvä. Sitten täältä lisää näitä lähemmäksi muuria. Täällä saattaa olla nauloja näissä ja kaikilla sitten vähän varovasti. Tämän verran. Ja litraassa on nyt 2 litraa taikinaa, että vähän enemmän kuin edellisillä kerroilla. Ja alkuun voi kokeilla, että tosiaan miten tää menee. Olisiko tää kiinni tällä? Sopisiko kiinni? Luukku sopii. Et joku on semmonen isompi tuossa lähempänä keskustaa. Mutta reunapulet on myös tärkeet. Joskus se voi mennä tällä yhdellä sytyttämisjutulla se 1 litra alusta loppuun. Ettei tarvitse juuri mittaa, mutta katsoa, että ei ole sammunut. Hyvä. Olisiko siellä kuvaajalla jotain kysyttävää? Nyt voisi olla kysymyksiä vuoro. Täällä on tosi hyviä naapureita ollut, että on saatu vaikka mitä tuohio on myös verraton näissä. Mutta niin kuin näytin alkuun, niin oli nuo syttypalat, että ne on vähän niin kuin tuohen kilpailijoita. Hyvä, voi. Pitää vähän kauempana. Tää on aika hyvä tämän kokoinen rasi ja ilman mitään merkkimainostusta, niin voi. Siinä voisi olla kylmäkalle pohjalla, sen alla, vähän papereita. Lettuja varmaan tuonne rangi. Hyvä. Sitten tää lasta. Sitten tämä kauha. Kauhoja voi olla parikin, että vähän kokeilla mikä on se oma. Tai veihtä. Ja sitten tällainen kasveista tehty. Tällainen. Ja nämä saattaa puota ja hävitä ja vaikka mitä. Että hyvä, jos 2. Hyvä. Ja tää on tosi verraton noissa voin levityksissä ja sille. Hyvä. Täällä voisi olla talousrulla, marmelaadia, hienoa sokeria. Sieltä voisi katsoa sitä tulen tuoksua. Olkaa hyvä. Tuoksuja riittää. Ja voi tulla rannoilta sitten syömämiehiä tänne yllättäen, kun toi
savu sitten rupeaa leviämään. Mä voin sinne vähän muutamaan puun vielä panna, että se nyt hyvin syttyy niihin muihinkin puihin tuo saman tien tuossa vaiheessa. Tää tyyli on ollut kyllä helppo syyttä. Silloin tällä kun kulkee rantaan päin, niin tuo näitä pastuja, päreitä, lettupuita. Tämä on myös mielestä kaupassa ostettu tämä levy, tämän kokoinen levy. Ja sitten tässä on sitten kehitelty näitä asioita. Ja korkeus on niin kuin navan korkeus tällä hetkellä minulle. Hyvä. Mutta ennen vanhaa tämä on pilkottu muurista. Ilmeisesti pyykinpesumuurista tai sellaisesta vielä isommasta. Ja sitä on tehty suurin piirtein näin tällä tasolla. Edwin Laine kuvaa Iisalmesta filmin. Tämä on Iisalmea, jossa kerroin jo aikaisemminkin, että mummo Inga Sofia oma sukua Kraft, Inga Lyyrä, paistelee kansallispuussa lettuja tällä tasolla. Taustalla menee sitten vene, meloja, ja se on sitten ukkini veli Petter Lyyrä. Ollaan siinä pikku väärällä, siinä ilmeisesti mummolla oli niitä letunpaisto Suomen mestareita mestaruuksia, ilmeisesti 5. Hyvä. Nyt voidaan kokeilla näin. Mitäs kuvaajalla olisi kysyttävä? Hyvä. Mäpä näytän vielä sen lettupuun, missä sen olevan jutun. Se on tämmönen ikkunalasta. Voidaan luontoa ihan vapaasti, niin paljon kuin kereet tähän. Näytähän luontoa tuolta. Tuolta noin linnunpönttöjä näitä. Tässä vaiheessa ei ole niin hirmu kiire, kun tuli jo saatu sytyttää. Kaikina on tehty ajat sitten. Hyvä, siellä on lintupönttöjä. Pohjoista etelään virtaa tämä matkusjoki. Laituri, jota on siellä. Joskus on 4 miestä ongella. En ollut 14-vuotiaita vakaita kalamiehiä. Ja on ollut kyllä mukava kuulla niiden juttuja, että he syövätkin ne kalat sitten itse. Kalasaalit ja niin päin pois. Kesässä on parasta uida ja käydä kalassa. Ja tällaiset. Tämä on näin helppoa tällä, koska luonnossa liikkuu kaikenlaista. Hyvä. Sitten voisi täältä nämä toinen kuvausto ottaa järjestykseen. Sitten taivalta saattaa tulla sadetta ja vaikka mitä. Niin nämä on täällä lintusten pelättimiä. Täällä on haukkaakin täällä päin liikkunut. On ollut linnunraatoja täällä. Ja nämä pelottelee lintuja sitten, että ne ei täällä sottaisi näitä puutarhajuttuja niin vaan tuosta, vaan kun ollaan nämä talven jälkeen puhistettu. Ja aika hyvin, jos täällä on sadekin, niin täällä ikkunalastolla saadaan nämä mallikkaa sen kuntoon. Ja kun nuo on nuo linnunpelättimet, niin aika puhtaana on säilynyt nämä pöytien pinnat. Ja annas olla, jos ne on viian tuolta poikkeen tai joku ajattelee, että hei, vienpä sinne nyt poikkeen, että mitä ihmettä on täällä. Seuraava kerran kun tullaan, niin ihan erinäköistä on täällä vastaanottamassa meitä kuin tällä kertaa. Hyvä. Kuvaajakin voisi täällä nyt istua ja levätä ja ihalla luontoa. Hyvä. Otettaisiko tuota matkusjokea sieltä kohti Iisalmea menee tää vesi. Joskus siinä on kanottaja mennyt, joskus veneellä tullut aikana, joskus uimalla. Mutta vähän niin kuin uimalla silleen, että joku raktorirengas, sisärengas siinä ja siinä sitten kelluttu ja lennelty ja sitten tultu tuolta uimapuussa poikkein tuolta rantoja. Ja todella onnellisena, että tää on ollut tosi mukavaa. Hyvä. Täällä voisi olla jotain tarjoilua. Jos hän ottaa, niin mukana on termari kahvia tai en kahvinkeitintä kannattaa tänne asti tuoda. Ja sitten vettä, jos taikina on liian tuollaista
Noin, että haluan ohentaa. Ja nyt mä voisin tuota kokeilla vielä tuolla. Ihan kohta. Ihan kohta. Tää on nyt ollut vähän epätavallinen tällä hetkellä tämä. Mutta jos ei ole kantta ja on ollut vesisade, niin tällaista täällä odottaa sitten. Hyvä. Ja aika hyvin on tää muuri lämminnyt. Viimeksi tällä on tehty lettuja eilen. Ja sitä nopeampi on tää lämpenemisvauhti, mitä useammin täällä paistilla. Mä luulen, että nuo loput vielä haehtuu tuolta. Että todella, jos satteen jälkeen tänne tulee ja ei ole kantta, niin hyvä. Sieltä mä näin. Tuleeko tuoksut? Tulee tuoksuja kameramiehelle asti. Hienoa. Millekä näyttää? Hyvä. Voisi kokeilla sitten. Haluaisiko naapurin avulla kokeilla tuota tätä juttua? Täällä on tää taikina. Tässä on saatu naapuriapua. Tässä on 2 litraa maitoa. Ja sitten nämä 2 ja 2. Muistaakseni tää taikina on pantu jauho. 2 vehnää, 2 ohraa. Jotkut panee 3 ohraa, 1 vehnää suhteessa. Pikkutippa sokeria, että tulisi semmoista ruskehtavaa. Ja sitten on suolaa. Kananmunia noin litraa kohi 2, joku panee 3. Jos jollakin on termimaitoa, niin se on erittäin hyvää tässä. Kohta voisin kokeilla tuohon ihan muutama. Mutta yleensä alkuun niistä tulee aika paksuja. Että kannattaa minusta se lämpö ottaa siinäkin vastaan, mitä sieltä tulee. Ja en mielellään polttaisi tuota, kärisyttäisi tuota muurin pintaa huvikseen. Että mieluummin tekisi jo lettyä siinä vaiheessa, jos se rupeaa olemaan paistovalmis. Jos ei ole, niin sitten odotellaan vaan ja nauttia luonnosta. Millekä vaiheesta näyttää? Saisiko kommentteja? Tykkääkö tämä kuvaaja letuista itse? Ootko valmis maistelemaan? Noin, hyvä. Ja sitten näitä kauhoja oli tämmönen ja tämmönen. Ja sitä silloin tällä hämmenellä tätä näe. Koska fysiikan laki saattaa laskeutua alaspäin ne raskaammat osat. Mitenkä se menee? Hyvä. Ja sitten kokeillaanko? Saisiko kokeilla? Hyvä. Ja sitten voidaan ehkä odottaa vielä, että tää lämpenee tää muuri lisää. Hyvä. Joo, nyt voidaan odotella. Tää on ihan tämmönen, vaan tämmönen kokeilu tässä vaiheessa. Mutta lupaan kaikki syö. Ja sit voi sitä... Täällä vehtiä saa olla näin. Kaikki lentelee, kun tulee tuulinpuskia. Tällainen antaa lasta. Näkee, että ei vielä sihise eikä sähise. Eli ei ole vielä ihan paistokelpoinen. Kaikki luotaan syö. Ja täällä on tärkeää, että pidetään kaikki puhtaana. Kaikki jutut. Eli lastaa voi tämmöiseen. Tää on hyvä, kun tää on tämmönen aika terävä tää reunaintaa sankko. Hyvä. Ja nyt voidaan tarkistaa sitä tulta tässä vaiheessa. Aika hyvät tulet on, mutta niin kuin näkyy, niin ei ole vielä ihan siihen se, että paistaisi tuota lettua tuo pinta. Minusta koko koonoissa on komea tuo tuli. Onko sinusta? Hyvä. Eli yksi vaihto, että odotellaan vaan. Toinen vaihto, että nostellaan vähän ylöspäin noita, sille ilma kulkisi. Tai pikkusen antaa sinne tästä ne lunkkujen niin vedon käydä. Huomaatteko vauhin? Hyvä. No nyt voit saa sahaa tuo sihinä tästä mikrofoni. Alkaa sihisemään ja savut alkaa siellä nousta. Tämä varsinkin tämä kohta, kun rupeaa niin kuin... Mun täti teki aikoina isolla kauhalla yhden hirmu ison letu. Ja sit hän leikkeli sitä tällä puoliksi. Ja hän teki hyvin äkkiä sen taikina, mutta hän keksi siihen sekaan milloin mitäkin muutakin, jopa haudutettua riisiä. Ja hän teki isoja taikinoita, semmoisia sankollisia sanotaan. Hyvä.
Ja sitten kun se alkaa, niin voi tällä pikkusen, että hei, että se ei palaa. Niin se pitää pikkusen niin kun nostaa sitä pintaa. Mutta tuota ei vielä kannata koskea. Ellei sitä haluaa sitten vähän ohentaa ja levittää tuonne päin. Kuten näkyy, niin kyllä siellä on jo lämpöä. Ja sitten tässä vaiheessa, jota on unohtunut kotiin, sinne talvikeittiöön, niin voi käydä niitä hakemassa. Joskus saattaa unohtua veihti, joskus tää lasta, joskus tämä näin. Mikäs se tän nimi on, muistatko? Tää on hyvä kysymys. Hyvä. Tää taikina on 2 litraa. Niin tässä kohdassa näyttää olevan tällä hetkellä se lämpimin. Että se vähän tuulestakin riippuu. Ja monesta muustakin asiasta, miten se lämpö siellä jakaantuu. Mutta se olisi kyllä hyvä, jos se olisi tasainen. Ja myös täällä reunoilla olisi lämpöä, eikä vaan siinä keskellä. On aika hyvä taikina minusta tämmöinen kuohkea. Se alkuperäinen muurilettu niin on sitten semmoinen, että sitä ei jaeta eikä leikellä pienemmäksi. Että ne on irrallaan toisistaan ja pitsi ohuita. Hyvä. Mitä sanoo kun on? Joko kokeillaan kaataa ja kääntää vai? Se on jännä, kun nyt ei ollut niin hirmu hellepäivä, niin ehkä siksi tämä lämmitys kestää tipan verran. Et joskus on käynyt uimassa tässä välissä, joskus jotain hakemassa tässä välissä. Toisinaan sitten on tullut liian myöhään ja tämä on ollut jo liian kuuma. Ja sitten aika vaikea saa jäähdyttää minun konsteilla. Tässä voisi tehdä niinkin, että näin. Jakaa sitä 4. Sinä aikana lämpiää tuolta lisää. Kun siellä on luvattu, että kaikki syö. Noihin ei ehkä vielä kannata koskea. Sitten nämä voisi olla keskemmällä, koska siellä on kuumempi. Mutta jos se on jo käännetty, niin ei ihan heti ei kannata sitten ruveta siirtelemään, koska se ei välttämättä lähde sieltä mihinkään. Sitten joskus kun se oppii se otte, niin sitten tietää, missä vaiheessa niihin kannattaa koskea ja niitä siirrellä. Nyt tulee hyviä tuoksuja. Hyvä. Me voidaan saada naapuriapua tässä vaiheessa tähän juttuun. Eikä me kiitetä seurasta ja ruvetaan sitten maistelemaan vähitellen, kun näitä alkaa kertymään tähän. Ja tärkeintä tuli ei sammus. Ei haittaa, jos se joku toinen ihminen auttaa välillä, koska yksi on aika touhu tehdä tulta ja varsinkin kun se tuli rupeaa sammumaan, me ruvetaan sitä sytyttelemään, yrittää paistaa niitä lettuja. Mutta sanotaan, että 2 lettua tässä suositellaan paistettavaksi kerrallaan. Ja itikat lähtee, on siitä monenlaista hyötyä savusta. Ja minun mielestä syttyy erinomaisesti tällä kertaa tämä. Tää voisi tyrkätä tuota tulta vähän tuonne kauemmaksi tuosta, koska se on lämpö on tässä etuosassa tällä hetkellä. Ja hirmu varovasti mitä sieltä tippuu alas, ei haittaa se on vettä tässä lähistöllä. Näin. Ja näitä voi nostella aina ylöspäin, että sillä kulkee sitä ilmaa. Et puussa saattaa olla ihan palaamattomia kohtia tuolla. Noin, tuolla alla. Hyvä. Minusta kyllä kaunis tuli. Ja näistä voi tulla sitten myöskin maastopalo, että erittäin varovasti mitä sieltä tulee alas. Minussa on kuuma. Sen voisi kokeilla tuonne, panna takaisin. Niin kuin sanoin, niin uuden vuoden kauha, tinakauha jos on tässä, niin on kyllä hirmu kätevä. Tai ne tulentekovelineet.
Hyvä. Nyt vielä tuonne ja sitten päästetään naapuriapua. Mä oon luvannut syödä todellakin nämä, että pidän sanani. Hyvä. Ja nämä taitaa olla jo. On. Nyt tuli jo valmista. Voi paperia lähellä liikenteeseen, kun saadaan sinne pantua näitä painoja. Sitten uutta voita. Voi on vielä aika jääkaappi kylmää tässä vaiheessa. Hyvä. Hyvä. Eiköhän me sanota hyvää sitten nyt sinne kameramiehelle päin. On kyllä hieno taikina. Kamala hieno taikina. Tässä on saatu todellakin naapuria. Näistä tulee pitsi ohuvia. Hyvä. Ja nyt sitten jos näitä saa liikuteltua, niin vähän sinne tehdään tilaa tähän. Näin. Mikä haluaa, niin voi yrittää niistä sitten pitsi ohuita. Aivan mahtava taikina. Hyvä. No niin, kiitoksia. Hyvä illan jatkaa. Hei hei. Täällä ollaan naapuriavulla päästy jo tänne asti. Puut on hyvin riittänyt ja taikinat on jo loppu. Tärkeintä jää siis siistiksi. Tai tänään opetti, että voisi jäädä siistimmäksi kuin tullessamme. Sekin voisi olla ihan hyvä tavoite. Eli tässä nyt voisi vielä jotain tässä paistella, jos tekisi mieli kokeilla lämpöä hyödyntää. Tälle on tyhjät nämä. Otetaan luontoa tuota savovirtaa tuonne ja sitten tuota, hyvä. Ja tulta voi sille säädellä, että tänne opitin sitä, että tänne voi jostakin heittää vaikka vettä, tehdä reijän tuohon. Vaikka ketsuppipurkista suihkutella sinne vettä, jos rupeaa olemaan liian kuuma. Nyt voi tulla tolle poista aikana, se on tänään opittua. Tähän voidaan kokeilla tällaista, että se tulisi siisti pinta pähkissä. Lopuksi siihen tulee kansi, jos mahdollista. Se ei ole täynnä vettä sitten, kun tulee seuraavan kerran. Aika komeat höyryt. Ei täällä juuri tuule, mutta vähän tuonne itä-länsi. Tuulen virtaus saattaisi olla. Millikä maistuu? Mitä sanoo kuvaaja? Millikä maistuu Lettu? Hyvä. Ja vettä saattaa tulla. Tähän mennessä ei ole tullut vielä. Jännätään niitä olympialaisia ja uintoja erikoisesti, kun tuolla eri maissa on semmoisia hyviä uimamiehiä. Uija. Ei nyt miehiä ja naisia erotella niiden sijoituksia, että ovat päässeet jatkoihin ja tulee ne finaalit sieltä illan mittaan sillä lailla eteenpäin. Ja nyt olisi tärkeää jäädä siistiksi, mutta sen ei tarvitsisi palaa karrelle lähtiessä, kun se helpottaa sitä seuraavaa kertaa, että ei olisi ihan palannut pohjiin tuossa muutamalla. Hyvä. Nyt voi ottaa tuolta tuo hiiloksen. Se on aika komea hiilos siellä. Kaikki nämä olisi hyvä jäädä siistiin kuntoon. Ja tästä voi esitellä, että tämmönen paistin lasta. Kuka tykkää, missä tykkää. Luontoa, luontoa sinne taustalle. Hyvä. Niin tänne kun tulee tällaisia. Niin sitten jos on mukana tämmöinen veitsi, niin sillä voi yrittää tää puhdistaa lettuja paistaessakin. Mutta mä en tiedä minkä verran tää vaikuttaa, jos tää kuluu tää pinta. Mutta joku tämmönen esimerkiksi. Tulee tuo letun tuoksu vieläkin. Näin. Ja myös paistaessa sitä voi käyttää tähän näin, niin kuin oli alussa puheen. Sitten oli tämä, tää on kuluvan koivusta kevään mittaan tehty. Hyvä. Koska tekokuitune on tässä vaarassa sulaa, että ei kestä tää kuumuutta. Kaikki talteen. Hyvä. Ja sitten jätetään pöydät siistiin kuntoon. Ja niin kuin sanoin, niin jos näitä on kolme, niin aika hyvin pärjää täällä. Ja tää on neljäs. Tässä on jo naapuriavulla lähtenyt jotta poikkea. Hyvä.
Mä jää tänne. Nää pelottelut, linnun pelottelut jää sinne. Kuvaaja voisi istua tämän päällä vähän ja huilata. Noin. Kännykät on mukana ja sillä selvä. Hyvä. Maapaikoille. Sitten täällä on näitä mietitään, mitä näille tehdään, mutta ehkä ei panna tuonne tuleen. Ja täällä voisi olla sitä talouspaperia sitten, että mä jäisi siistimpään kuntoon kuin tänne tullessa. Hyvä. Sitten nämä on kuvaajan mukaan. Tosiaankin siinä on yksi meillä enempi viedä sinne talvikeittiöön kuin tullessamme, kun nämä on valmiit. Ei ole komeat, ei ole minun tekemiä tällä kertaa. Mä olen vaan tässä vähän niin kuin itsekin opettelemassa, harjoittelemassa tuotalteen. Nämä. Täällä on ehkä joku haukka käynyt tuossa, että on lintuhommia tekemässä tuolla tiskipöydällä. Jos tulee sade, niin hyvä olla näiden siellä. Ja sitten katso, että mä jää siistiksi, jos sieltä tippuu hiikkäkääleitä, hiiliä. Hyvä, että tämä olisi kasteltu tai typö tyhjä. Koska, niin kuin sanottiin alkaessa, aloittelemassa näiltä, että 2 viikon kuluttuakin tuonne hiili tai tuhka voi leimahtaa täyteen. Tulee aika hyvä tilanne täällä tällä hetkellä. Hyvä, nämä talteet. Millekä näyttää, on pitsiohuvia ihan. Ai että, kylläpä passa. Hyvä. Talteen. Nämä voi viedä pois, jos tulee myrsky. Ei koskaan tiedä, mitä tänään luonnonvoimia täällä on ollut. Seuraavaksi tänne tulee. Hyvä. Ja kohta voisin panna tuon kanne. Se voi tulla kohta panemaan, käy vaikka uimassa tässä välissä. Et se on ihan varma, se tuli loppu. Kikäleet loppu, hiilos loppu. Kaikille turvallisempi, että nää olla kiinni hyvin. Hyvä. Nyt vaan sitten maistelemaan näitä lettuja. Kiitos seurasta. Hyvää illan jatkaa. Vielä nämä luonnonkaudet otetaan täältä. Eli pihlajasto. Tän näköistä on pihlajat elokuun alussa. Unohdettiin matkan varrella, että on pikkusen punertuneet. Tai ellei jopa tuommoista ruskehtavaa sävyä ole, niin se todella iso pihlaja siellä. Niistä voisi sitten keitellä vaikka marmelaadia ja panna paljon sitä sokeria. Voisi kokeilla, että voisiko sitä sitten syödä. Ennen vanhaan se tuntui aika kitkerältä. Ja sitten tulisi tuommoista pahkaa, pahkariviä tuossa koivussa. Senkin huomasin äsken. Koskeenpää on tuo pahkarivi, koivu. Tässä on 2 koivua oikealla puolella. Niin aika jännä, että onko se nyt tullut tässä vai aikaisemmin. Mutta aikaisemmin sitä ei ole huomattu. Ja sitten naapuriavulla paistetut letut. Pitsi ne ohuet, joten läpi näkyy. Todella. Erittäin hyvin onnistuneet. Kuvaajakin voi sanoa, että on ollut hyvää makuusia. Että. Ei muuta kuin herkuttelemaan. Ja kiitos kaikista paistajille ja taikinan tekijöille ja muurinomistajille. Teillekö muille, niin kuvaajalle tietenkin kiitoksia. Joo, Ruotsi ruoalla, hyvää ruokahalla. Heipä hei.